Joulupukin joulutapaturma. Kirjoittanut Elli, Joensuun normaali koulu. Pukin ja Muorin tuvasta kuuluu joululaulujen hyräilyä, sillä Muori hyräilee samalla kun keittää puuroa tontuille. Jouluaatto on seuraavana päivänä ja kaikki ovat innoissaan. Kun tontut tulevat syömään puuroa, alkaa kova hälinä. Yhtäkkiä Pukkikin päättää tulla syömään puuroa tonttujen kanssa. Pukin kävellessä kohti ruokapöytää hän liukastuu lattialle pudonneeseen puuroon. Joulupukkia sattui kovasti jalkaan. Muori havaitsee jalan murtuneen ja laittaa siihen lastan. Pukki menee sänkyyn lepäämään. Sinun täytyy levätä, Muori sanoo joulupukille. Et saa liikkua. Voi voi, huomenna on jouluaatto. Miten minä nyt saan lahjat jaettua, joulupukki huokaa. Kun tontut ovat syöneet, he lähtevät lajittelemaan lahjat eri pusseihin. Kova työnteko alkaa, tontut ahertavat kuin viimeistä päivää. Joulupukki lepää sängyssä kipeän jalkansa kanssa ja miettii, kuinka ihmeessä saisi lahjat jaettua. Lopulta Pukki kutsuu tontut huoneeseen ja kertoo. Keksin täydellisen idean, miten saan lahjat jaettua. Ideani on tämä. Te ajatte rekeä ja viette lahjat lapsille. Selvä, tontut huutavat yhteen ääneen. Ja muistakaa laittaa punaista päälle, sillä purot tottelevat paremmin, joulupukki muistuttaa. Tontut lähtevät valjastamaan poroja. Kun porot on valjastettu, tontut ovat valmiina lähtöön. Edessä on vain lähtölaskenta, jonka Pukki suorittaa sängystään. 5, 4, 3, 2, 1 ja 0, joulupukki laskee. Näin porot lähtivät matkaan Petteri Punakuononen johdattelemina. Tontut jakavat lahjat talosta taloon. Kun kaikki lahjat on jaettu, tontut lähtevät takaisin kohti korvatunturia. Pukki on tonttuja vastassa. Nyt on teidän vuoronne levätä, joulupukki totesi. Onneksi joulupukki keksi, miten lahjat sai jaettua. Sen pituinen se.